Sen jälkeen Setälä Joni ja nyt Setälä Innanmaa Akseli vaihtuvat kärjessä joka tapauksessa Jusi. Nelosena piirtää, jos on Raaska nelospaikalla, Kukkonen vitosena. Mika Raaska edustaa järjestävää seuraa eli punkkalaitumen moottorikerhoa. Urheiluautoilijat on tässä vaiheessa nelospaikalla, pyöräkoneen kuljettajan ammatti ja yhteistyökumppaneina Tursan Paja, Somersora osakeyhtiö, Urjalan rengaspalvelu osakeyhtiö. Porissa on kirkonkirjat eikä siinä notaalinen tuolla tiedotteella ja Mutta Jusilla aika kohtalaiset eväät repussa tänä päivänä ja kyllä nyt kaikesta selkeästi näkee, että nyt jo nostellaan, nyt ei ollenkaan tuhota ja otetaan nuo varmat marjat kotiin, eli mennään välierien puolelle, eikö tuossa Jussi. Tosiaan maanrakennus IM-voitot vuonna 2015, vuonna 2016 ja saa nähdä. Ainakin tokeet on nyt, lupaus on heitetty ja haaste kehimuille. Jos ajatellaan jatkopelejä, niin on varteutettava Karjo tänä päivänä. Joni Jussi, Joni Setälä ja ovat semifinaalikuljettajia. Ja kolmas kuljettaja on Innanmaa, joka menee tästä lähdöstä välierien puolelle.